No niin, arvoisa yleisö, hyvät läsnäolijat, oikein hyvää iltaa kaikille ja lämpimästi tervetuloa tähän Miten tieteellä rakennetaan kokonaismaanpuolustusta keskustelutilaisuuteen. Tarkoitus on puhua maanpuolustuskorkeakoulusta ja sotatieteellisestä tutkimuksesta. Mun nimi on Tommi Koivula ja mä työskentelen strategiaprofessorina maanpuolustuskorkeakoulussa. Ja mulla on tänään ilo ja kunnia juontaa tämä tilaisuus ja toimia myöskin haastattelijana paneelissa, joka myöhemmin järjestetään. Tosi mukavaa, että olette tulleet paikalle. Kiitoksia, että liitytte tähän pieneen seurakuntaan. Hyvä nähdä näinkin runsaslukuinen väkijoukko täällä mukana tänään ja myöskin verkon yli. Erittäin hienoa, että seuraatte tätä tilaisuutta. Tämän iltainen tilaisuus oikeastaan jakautuu kahteen osaan. Karkeasti tämä menee niin, että ensimmäiseksi näiden meikäläisten alkulötinöiden jälkeen me kuullaan 2 ytimekästä alustusta meidän panelisteilta ja sen jälkeen pidetään tiivis paneelikeskustelu kolmistaan. Tämän jälkeen noin kello 18 alkaen tarkoitus on tutustua maanpuolustuskorkeakoulun tohtoriopiskelijoiden postereihin, joissa he esittelevät meneillään olevia väitöskirjahankkeita, mitä meillä tehdään tällä hetkellä talossa. Tätä kautta saatte aika hyvän kokonaiskuvan siitä, että millaista tutkimusta sotatieteessä tehdään tällä hetkellä Suomessa. Mutta ennen näitä niin ehkä lyhyt retorinen kysymys täällä istuville. Mitä tulee mieleen maanpuolustuskorkeakoulusta? Mä yritin vähän niin kuin päästä teidän hyvä yleisö ikään kuin pään sisälle ennen tätä tilaisuutta ja miettiä tätä asiaa, että mitähän se keskimääräinen Helsingin yliopiston opiskelija tai muu kansalainen ajattelee maanpuolustuskorkeakoulusta tai MPKKsta, niin kuin me sanotaan. En tietysti tiedä, mutta muutamia arvauksia nousi omaan mieleen. Ehkä joku täällä muistaa, varsinkin ehkä syntyperäiset helsinkiläiset etupäässä, että meidän korkeakoulu sijaitsee Santahaminan saarella, tuolla Kaakkois-Helsingissä. Linnuntietä täältä ei ole sinne kuin rapeat 2 kilometriä matkaa, mutta maantietä pitkin vähän enemmän. Mutta siellä Kaakkois-Helsingissä kuitenkin se meidän kampusalue on, ja tämä ehkä yleensä tiedetään aika hyvin ainakin Helsingissä, siellä sillan ja myöskin vartioidun portin takana. Ehkä useampi ihminen vastaavasti mieltää maanpuolustuskorkeakoulun, että se on sellainen paikka, mistä nämä itsenäisyyspäivän linnanjuhlien kadetit ovat peräisin. Ja tämäkin pitääkin aivan kutinsa, että nämä kadetit ovat meidän nuoria perustutkinto-opiskelijoita. Ehkä joku toinen muistaa maanpuolustuskorkeakoulu siitä, että se on ainoa korkeakoulu Suomessa, ainoa yliopisto Suomessa, mihin täytyy tehdä etunojapunnerruksia ja juosta päästäkseen sisälle. Ja tämä pitää ihan kutinsa. Tullakseen kadetiksi niin täytyy tänä päivänä juosta vähintään 2600 metriä Cooperin testissä 12 minuuttia, mikä ei ole mitenkään vähäinen saavutus. Toki on syytä lisätä, että paljon muutakin tarvitaan ja vaaditaan, jotta pääsee ikään kuin meille opiskelijaksi. Mutta tämä on yksi tämmöinen meidän selvästi tunnistettu ja erikoinenkin tunnuspiirre. Ehkä jotkut kansalaiset muistaa tai tulee ajatelleeksi, että maanpuolustuskorkeakoulun paikka, josta lähdetään televisioon sotilasasiantuntijoita silloin, kun maailmassa on kriisejä, konflikteja, jotakin sotajuttuja, jotakin asejuttuja. Ja näinhän se on. Tässä on profiloiduttu myöskin aika voimallisesti. Oikeastaan jo 90-luvun alkupuolelta saakka ja Irakin tai Persianlahden sodasta saakka. Jotkut, jotka on seurannut asioita ehkä enemmän, voi myöskin muistaa sen tai hahmottaa sitä, että maanpuolustuskorkeakoulu on myöskin valtakunnallisten maanpuolustuskurssien ja sotamuseon ikään kuin kotipaikka tai emo-organisaatio, jos näin halutaan sanoa. Tällaisia tuli mulle itselleni mieleen. Kaikki tämä pitää kutinsa ja luonnehtii meitä, mutta oikeastaan tänään olisi tarkoitus puhua vähän muusta asiasta, nimittäin sotatieteellisestä tutkimuksesta. Mikä se on se tutkimus ja millaista se on se tutkimus, mitä meillä oikeastaan tehdään tuolla Santahaminassa ja MPKK:lla. Tämä on varsin ajankohtainen aihe sen takia, että noin 3 viikkoa tästä päivästä, syyskuun 18-20. päivä, niin maanpuolustuskorkeakoulu järjestää historiansa 3. tohtoripromootion. Eli tämä on meille ajankohta ja tila ja paikka ikään kuin juhlistaa sotatieteellistä tutkimusta, mitä me tehdään, ja ikään kuin kertoa itsellemme ja myöskin kansalaisille ja suurelle yleisölle tästä omasta työstämme. Siksi me osittain ollaan myöskin tässä tänä päivänä. Jos me mietitään tätä maanpuolustuskorkeakoulua hieman syvemmin, sen olemusta ja luonnetta, niin meissä on hirveän paljon samaa kuin muissa yliopistoissa. Olisi yliopisto mikä hyvänsä Suomessa, niin siellä voi valmistua kandidaatiksi, maisteriksi tai tohtoriksi. Näin on myöskin meillä asianlaita.
Ja yliopisto kuin yliopisto, niillä on suurin piirtein samat tehtävät yhteiskunnassa. Opetus, tutkimus, yhteiskunnallinen vuorovaikutus. Nämä on myöskin meidän tehtäviä. Eli siinä mielessä niin ihan samantapaisia asioita tehdään. Mutta samaan aikaan me ollaan silti aika omaperäinen ja erikoislaatuinen yliopisto. Ehkä se keskeinen asia on se, että meidän horisontti ikään kuin tieteellisen tutkimuksen tekemiseen tapahtuu sotatieteiden näkökulmasta. Meillä on sotatieteilijöitä leimaisesti maanpuolustuskorkeakoulussa. Me keskitytään meidän tutkimuksessa sotiin, kriiseihin, konflikteihin, aika raskaisiin elämänalueisiin, jos näin voi sanoa. Me katsotaan niitä historiallisesta vinkkelistä, valtiotieteellisestä, sosiologisesta, pedagogisesta, teknologisesta, taloudellisesta, johtamisen näkökulmasta. Mitkä on tämmöisiä kriiseihin liittyviä asioita, niin näitä katsotaan ikään kuin eri tieteenalojen vinkkeleistä. Samaan aikaan meillä tutkitaan ahkerasti myöskin meille aivan erityislaatuisia tieteenaloja, operaatioita ja taktiikkaa, joita ei juuri muissa yliopistoissa tutkita eikä harrasteta. Olisi näkökulma mikä hyvänsä ja tieteenala mikä hyvänsä. Yhteistä on meillä se, että meidän perimmäinen intressi, joka tätä toimintaa ohjaa, on pyrkiä ikään kuin ehkäisemään konflikteja, edistämään kokonaisturvallisuutta, edistämään kokonaismaanpuolustusta ja yhteiskunnallista vakautta. Eli me koetaan, että meidän toiminnalla on tärkeä tehtävä ja tärkeä tarkoitus. Tässä ei välttämättä pääse aina rikastumaan työskentelemällä maanpuolustuskorkeakoulussa, mutta ainakin se agenda ja missio on selvä. Me olemme osa puolustusvoimia. Puolustusvoimat edellyttää sitä, että me tuotamme puolustusvoimien ja rajavartiolaitoksen tarpeisiin ammattitaitoista upseerikuntaa. Meidän toimintaa ohjaa maanpuolustuskorkeakoulusta annettu laki. Tässä laissa todetaan, että meillä annettavan opetuksen täytyy perustua tutkimukseen ja alan parhaisiin käytänteisiin. Me ollaan yliopisto aidosti siinä mielessä, että me totamme itse tätä tutkimusta, johon perustamme omaa opetustamme. Me koetaan, että tämmöinen omaehtoinen Suomen omista ikään kuin lähtökohdista lähtevä ja Suomen erityistä tilannetta ymmärtävä sotatieteiden tutkimus on välttämätöntä. Myöskin ajankohtana, jolloin me ollaan liitytty Naton jäseniksi. Meidän täytyy itse harjoittaa monia asioita ja ikään kuin ylläpitää omaa kansallista osaamista myöskin liittoutumisen olosuhteissa. Vaikka samaan hengenvetoon on kyllä syytä lisätä, että meidän kansainvälinen yhteistyö on kovasti lisääntynyt viime aikoina. Ja erilaisia ikään kuin halukkaita partneriyliopistoja, tutkimuslaitoksia ynnä muita löytyy todella paljon tänä päivänä. Sama voidaan sanoa myöskin kotimaisesta yliopistokentästä. Me ollaan hyvin kiinnostava kumppani moneenkin suuntaan tällä hetkellä ja hyvin erilaisille toimijoille. Tämä ilmenee esimerkiksi meidän monissa yhteisprofessuureissa, joita on viime vuosina luotu maanpuolustuskorkeakoulun ja jonkun toisen yliopiston välillä. Koska me käsitellään sellaisia aihepiirejä, kun me käsitellään näitä kansallisen turvallisuuden kysymyksiä, niin me joudutaan tekemään jonkun verran turvaluokiteltua tutkimusta. Kaikki ei ole julkista, mitä me tehdään, mutta valtaosa on. Ja valtaosa löytyy internetin Dooria-julkaisuarkistosta, esimerkiksi kaikki meidän väitöskirjat, mitä meiltä on valmistunut ja mitä meillä tuotetaan. Sotatieteellinen tutkimus, tämä ei ole pelkästään sotilaiden hommaa eikä touhua. Kun me arvioidaan tavallaan tätä maanpuolustuskorkeakoulun henkilöstökokoonpanoa, kun me katsotaan sitä, niin se on noin karkeasti ottaen 50-50 sotilaat-siviilit. Mä itse esimerkiksi olen siviilitaustainen talon pitkäaikainen tutkija ja työntekijä. Mä tunnen ylpeyttä sanoissani, että maanpuolustuskorkeakoulu on eurooppalainen edelläkävijä omalla alallaan. Itse asiassa maanpuolustuskorkeakoulu oli ensimmäinen eurooppalainen sotilasyliopisto, jossa on pystynyt suorittamaan sotatieteen tutkintoja aina kandidaatista tohtoriksi saakka, ikään kuin saman katon alla. Suomi oli tässä ikään kuin tiennäyttäjä muille maille. Ja ihan tänäkin päivänä ainoastaan muutamalla eurooppalaisella yliopistolla on kyky ohjata sotatieteen väitöskirjoja ja antaa alan tutkintoja. Joten kyllä tämä on meillä rinnan röyhistämisen paikka. Mutta tässä oli ikään kuin tällaiset lyhyet alkusanat tähän keskusteluun. Ja siirrytään tässä ohjelmassa nyt seuraavaksi eteenpäin. Meillä on tänään näistä teemoista ja muutamista muista asioista keskustelemassa 2 maanpuolustuskorkeakoulun alumnia. Meillä on paikan päällä sotatieteiden tohtori ja historioitsija Heidi Ruotsalainen, tervetuloa, sekä sotatieteiden tohtori kapteenilutnantti Joona Castrén, tervetuloa myöskin. Sekä Heidi että Joona molemmat ovat lupautuneet ensin kertomaan kompaktin esityksen, ehkä 10 minuuttia, omista väitöskirjoista, jotka he ovat meille tehneet.
Ja sen jälkeen ajatuksena olisi, että keskustellaan kolmistaan heidän töistään vähän laajemmin, samoin kuin muuten sotatieteistä ja missä mennään niiden osalta tällä hetkellä. Mutta ilman pidempiä puheita, niin antaisin seuraavaksi puheenvuoron Heidille ja esittelen hänet lyhyesti. Heidi Ruotsalainen on tiedusteluhistorian tutkija ja Heidin väitöskirja käsitteli Suomen sotilasasiamiesjärjestelmää vuosina 1918–1939, meidän historian itsenäisyyden 2 ensimmäisen vuosikymmenen aikana. Heidi väitteli sotahistoriasta vuonna 2020. Heidi, ole hyvä. Kiitos. No niin, arvoisa yleisö, tervetuloa minunkin puolestani. Tosiaan olen Heidi Ruotsalainen ja kesken sen koronakurjimuksin väittelin sitten itse asiassa ensimmäinen digitaalinen väitös sitten maanpuolustuskorkeakoululla, kun korona alkoi. Mutta pikemmittä puheitta mennään asiaan. Paljon on asiaa 10 minuuttiin ja se on savolaiselle melkoinen saavutus puristaa se siihen. Puhun teille tänään hiukan sotilasasiamiesjärjestelmän kehittymisestä, miten yleisesikunnan päälliköt kehittivät sitä järjestelmää. Sotilasasiamiesjärjestelmähän on osa sotilastiedustelujärjestelmää. Ja tietysti samalla kun kehitetään sotilasasiamiesjärjestelmää, kehitetään sotilastiedustelun kokonaisuutta. Ja siihen liittyy tietysti omia mielenkiintoisia piirteitään. Ja puhun tässä nyt siis vuosista 1918 ja 1939 siltä väliltä. Mutta ennen kuin varsinaisesti päästään näihinkään vuosiin, niin on ehkä syytä sanoa muutama sana sotilasasiamiesjärjestelmän kehityksestä ylipäätään historiassa. Sellainen ammattiryhmä kuin sotilasasiamiehet alkoi kehittyä 1800-luvun alkupuolella. Näin iltapäivästä alkaa mennä jo kielisolmuun koko päivän puhuneena. 1900-luvun alkupuolella. Ja oikeastaan se järjestelmä oli vakiintunut sinne suurin piirtein 1800-luvun loppupuolelle. Venäläiset olivat mielenkiintoinen väki tämän osalta siinä suhteessa, että kun muualla tiedustelupalvelut alkoivat ottaa tällaisia operatiivisia tiedustelutehtäviä yhä enemmän, niin venäläiset keskittivät oman järjestelmänsä yhä enemmän sotilasasiamiehen ympärille. Eli sotilasasiamies pyöritti agenttiverkostoa. Sotilasasiamiehet itsessään ovat sotilaita, jotka on akkreditoitu ulkomaille. Heidän tehtävänsä on käytännössä kahdensuuntainen ollut, eli tällainen diplomaattinen ulottuvuus, edustuksellinen ulottuvuus, mutta sitten sen lisäksi myös tietysti se tiedustelullinen ulottuvuus, eli tiedon hankinta, kerääminen ja raportointi. Ja toki myös välittäminen. Ja tästä lähtökohdasta onkin hyvä esitellä teille Oskar Enkel, jonka kuva täällä näkyy. Häntä voidaan pitää suomalaisen sotilasasiamiesjärjestelmän käytäntöönpanijana käytännössä ja keskeisenä kehittäjänä. Enkelin tausta on siinä mielessä mielenkiintoinen, että hän tuli tsaarin Venäjältä ja hän oli tsaarin Venäjän yleisesikunnassa ja nimenomaan se henkilö, joka pyöritti tiedustelu- ja vastatiedustelutoimistoa, tai oikeastaan voisiko sanoa, että se oli jopa osaston kokoinen kokonaisuus, joka vastasi käytännössä agenttiverkostojen luomisesta Eurooppaan ja käytännössä hoisi sen kaiken kovan operatiivisen työn. Ja näin ollen, kun meillä oli mahdollisuus saada yleisesikunnan päälliköksi vuonna 1919 tällaisella taustalla oleva upseeri, niin voitte ymmärtää varmasti, että tiedustelujärjestelmän kehittäminen otti melkoisia harppauksia hänen otteessaan. Ja näinpä sitten, kun ensimmäiset sotilasasiamiehet akkreditoitiin maailmalle, niin meillä oli myös tietoa vastaanottava pää kunnossa. Mitään järkeähän ei ole tiedustelutietoa pelkästään kerätä, vaan jonkun on myös se tieto jollakin tavalla muokattava. Tuohon aikaan käytettiin siis tiedon analysoinnista termiä muokkaaminen. Ja tämä oli tietenkin nyt Enkelin ansiota, että sekä tietoa hankkiva pää että vastaanottava pää olivat kunnossa. No, Enkelin ajan alku oli aika hankala. Varoja oli hyvin vähän.
tiedusteluosaamista oli hyvin vähän, henkilöstöä jouduttiin aika lailla haalimaan yleisesikuntaan, katsomaan, kellä oli kykyä, ja hyvin nuorena upseerit joutuivat ottamaan hyvin vastuullisia tehtäviä. Esimerkiksi käytännössä sotilastiedustelun silloinen päällikkö, vaikka sellaista virkanimikettä ei ollut, menehtyi 34-vuotiaana, ja siinä kohtaa hän oli tehnyt töitä jo varmaan yli 10 vuotta erittäin vastuullisissa tehtävissä. Eli hyvin nuorena jouduttiin ikään kuin hyvin vastuullisiin paikkoihin. Enkkelin ajan keskeisiä piirteitä oli myös sotilasasiamiesten ohjeet. Sotilasasiamiehille luotiin ohjeistus, jota myös sitten seuraavan yleisesikunnan päällikön Walleniuksen aikana päivitettiin. Kurt Martti Walleniuksesta tuli yleisesikunnan päällikkö vuonna 1925, ja hän toimi tehtävässään 1930 vuoteen saakka. Ei malttanut pysyä pois poliittiselta puolelta, ja näin ollen sai potkut tehtävästään. Ja Walleniuksen aikana käytännössä Enkkelin luoman tiedustelujärjestelmän ja sitä kautta myös sotilasasiamiesjärjestelmän päälle alettiin kehittää yhä enemmän kansainvälisiä yhteyksiä. Enkkel oli hiukan rajoittunut ehkä suhteessaan ruotsalaisiin. Ahvenanmaan kysymys hiukan siellä hiersi välejä, ja näin ollen sitten Walleniuksen aikana keskeistä oli nimenomaan sen yhteistyön avaaminen ruotsalaisten kanssa niin, että tiedustelutietoa kyettiin jakamaan hyvin, sanotaanko näin, että ilman rajoituksia. Sama toimi myös reunavaltioiden kanssa. Walleniuksen aikana toteutettiin myös muutamia suhteellisen raikkaita tiedusteluoperaatioita, jossa ei ehkä ihan hirvittävän tarkasti mietitty sitten sitä lopputulemaa, mutta kokemusta saatiin. Ja se oli tietenkin nuorelle järjestelmälle hyvin tärkeää saada sitä kokemusta ja ymmärrystä siitä, mikä toimii ja mikä ei toimi. Nämä teemat tietysti sitten ovat siinä järjestelmässä kehittyneet sitten seuraavienkin vuosien aikana. Ja toki jollakin tavalla varmasti tämänkin hetken niin kuin järjestelmässä läsnä, koska nimenomaan tavallaan kun tiedustelujärjestelmästä puhutaan, niin se osaaminenhan kumuloituu siellä vuosien varrella. Karl Lennart Oesch tuli taas yleisesikunnan päälliköksi 1930. Hänen ikävä tehtävänsä oli astua Walleniuksen saappaisiin, hänen oman ystävänsä saappaisiin, ja puhdistaa käytännössä yleisesikunta Walleniuksen tukijoista. Ja Oeschin ajan ehkä keskeisin, ja oikeastaan jos mietitään ennen vuotta 1939, niin tiedustelujärjestelmän kehittämisen kannalta keskeisin asia oli niinkin tylsänkuuloinen kokonaisuus kuin arkistointijärjestelmän luominen. Mutta tällaiselle historioitsijalle siinä ei ole mitään tylsää, vaan käytännössä sehän on eräänlainen kokonaisuus, siis tiedustelun johtamisjärjestelmä käytännössä, koska sen arkistointijärjestelmän sisälle pystyttiin kokoamaan tietoa, ja kun sitä tietoa oli tietenkin tarpeeksi, sitä pystyttiin luokittelemaan, muokkaamaan ja tekemään erilaisia kortistoja. Ja nyt kun sitä tietoa oli tarpeeksi, niin sillä pystyttiin myös ohjaamaan tiedon hankintaa. Eli kyettiin luomaan painopisteet, mistä seuraavaksi tarvitaan tietoa. Ja kun sotilasasiamiehet raportoivat 4 kertaa vuodessa yleisesikunnan päällikölle, jonka alaisuudessa he olivat, heille oli käytännössä kyetty antamaan tällaiset niin kuin teemaraportoinnin aiheet sen mukaan, mistä sitä tietoa kulloinkin tarvittiin. Tämä oikeastaan ammattimaisti Suomen sotilasasiamiesten tiedonkeräyksen, mutta myös muun tiedonkeräyksen. Ja tämä myös suojasi meidän agentit ja ne värvätyt esimerkiksi Moskovassa toimivat agentit, joita Moskovan sotilasasiamies pyöritti. Heidän tietonsa oli koodattu niin, että jos yleisesikunnassa olikin vuoto, niin se henkilön henkilöllisyys ei paljastunut venäläisille. Ja nyt jos mietitään näitä pitkinä leikkauksina, mitä yleisesikunnan päälliköt, mitä heistä jokainen ikään kuin tähän järjestelmään toi,
niin nämähän on aika isoja muutoksia. Tavallaan kuulostaa suhteellisen yksinkertaisille, mutta loppujen lopuksi ihan äärimmäisen tärkeitä ja keskeisiä muutoksia. Käytännössä Enkelin vuonna 1923 laatimilla sotilasasiamiehen ohjeilla mentiin aina jatkosotaan asti vuoteen 1942 käytännössä. Silloin muutettiin seuraavan kerran ohjeita laajemmin. Walleniuksen ajan kansainväliset suhteet, no se pohja on pitkä ja hyvin hoidetut suhteet ovatkin. Eli jos mietitään sitä, että Wallenius kykeni avaamaan todella paljon uusia ovia, joita kyettiin käyttämään myös jatkosodan tai ylipäätään toisen maailmansodan hyvin vaikeina vuosina, niin hänen perintönsä varmasti on niissä. Ja sitten tämä Össin kokonaisuus eli tämä arkistointijärjestelmä ja sitä kautta tiedustelujärjestelmän kehittäminen, ammattimaistaminen, niin näiden kautta yleisesikunnan päälliköt käytännössä kykenivät jokainen omalla tavallaan ja omasta persoonasta ja osaamisestaan lähtien kehittämään sotilasasiamiesjärjestelmää. Kiitos. Kiitoksia paljon, Heidi. Meidän toinen alustaja ja panelisti tänään on kapteeniluutnantti Joona Castrén. Joona tutki väitöstutkimuksessaan eurooppalaista turvallisuutta ja kollektiivista turvallistamista eurooppalaisessa yleisössä. Joona väitteli strategian oppiaineesta vuonna 2024. Joona, odotamme mielenkiinnolla lisätietoja. Ole hyvä. Arvoisa yleisö, niin täällä tiedekulmassa kuin siellä etäyhteyksien päässä, me elämme aikaa, jolloin eurooppalainen turvallisuus ei muutu vain kriisi kriisiltä, vaan ennen kaikkea sillä, miten nämä kriisit tulkitaan ja meille kehystetään. Turvallisuuden keskiössä ei ole enää yksin valtio, vaan myös arvojärjestelmät, instituutiot ja kokonaiset turvallisuusyhteisöt. Turvallisuus on paitsi yhteistä ymmärrystä siitä, mikä meitä uhkaa, mutta myös konkreettisia toimia siihen vastaamiseksi. Tässä kontekstissa Euroopan unioni ei ole vain turvallisuustoimija, se on myös turvattava kohde itsessään. EUn kokonaisvaltaisen turvallisuuden keskiössä on itse turvallisuusyhteisö ja sen arvojen, toimintojen ja eurooppalaisen elämäntavan suojeleminen on noussut keskeiseksi osaksi EUn turvallisuuspoliittista identiteettiä, ja niiden turvaaminen on tänä päivänä yksi unionin keskeisimmistä tavoitteista. Mä tarkastelin mun väitöstutkimuksessa EUn turvallisuustoimia 5 ajankohtaisen uhkakuvan kautta: ilmastonmuutos, rikollisuus, maahanmuutto, terrorismi ja energiaturvallisuuden riskit. Kaikissa näissä uhkakuvissa on kyse systeemisistä riskeistä, ei siis vain konkreettisista uhkista yksittäisille jäsenvaltioille, vaan uhkista, joilla on potentiaali horjuttaa koko unionin yhteisiä arvoja, instituutioita ja niitä ylläpitäviä toimintoja. Eli riskejä kokonaista turvallisuusyhteisöä kohtaan. Väitöstutkimuksen analyysi perustuu kollektiivisen turvallistamisen malliin. Tämä kohtalaisen tuore avaus turvallisuustutkimuksen kentässä auttaa ymmärtää, miten turvallisuusyhteisöt, niin kuin EU ja NATO, määrittää uhkia yhdessä ja pyrkii vastaamaan niihin integroiduin toimin. Tämä kollektiivinen turvallistaminen ei siis ole vain ylhäältä alas johdettu prosessi, vaan ennen kaikkea interaktiivinen ja dynaaminen prosessi. EU-instituutioiden ja virastojen viestit kohtaa kansalaisten mielipiteet, median kehystämisen ja jäsenvaltioiden poliittiset realiteetit ja jalostuu lopulta julkisessa keskustelussa osaksi interaktiivista prosessia. Yleisö, eli mun tutkimuksessa Euroopan unionin kansalaiset, ei siis ole vain vastaanottava osa turvallistamisen prosessissa, vaan osallistuu aktiivisesti turvallisuuskäsityksen konstruoimiseen,
priorisoimalla uhkakuvia suhteessa toisiinsa ja kommunikoimalla tätä mielipidettä mielipidemittauksissa. Mun tutkimuksen tärkeimpiä löydöksiä oli se, että onnistunut kollektiivinen turvallistaminen on riippuvaista juuri tästä yleisön osallistumisesta prosessiin. Julkinen mielipide, tässä tapauksessa eurobarometriaineistot, osoittivat, että vain ne uhkakuvat, jotka nousivat vahvasti kansalaisten prioriteeteiksi, johtivat EU-tasolla uusiin, poikkeuksellisiin tai nopeisiin turvallisuustoimiin. Täydennyksenä siis kollektiivisen turvallistamisen mallissa suhteessa alkuperäiseen turvallistamisen viitekehykseen on se, että turvallisuustoimet eivät välttämättä aina ole uusia ja täysin poikkeuksellisia, vaan voivat niin kuin olla myös tämmöisiä institutionaalisia toimia, mitkä kehittyy strategisten tavoitteiden mukaisesti. Mä annan 3 esimerkkiä kollektiivisesta turvallistamisesta Euroopassa suhteessa viimeaikaisiin uhkakuviin, ja mä aloitan ilmastonmuutoksesta. Vuonna 2019 Euroopan unioni julisti ilmastohätätilan. Tämä tapahtui samanaikaisesti, kun ilmastonmuutos nousi yhdeksi keskeisimmistä huolenaiheista vuosittain toteutettavissa mielipidemittauksissa eli eurobarometrikyselyissä. Julkisen mielipiteen vahva tuki loi turvallistamisen näkökulmasta otolliset olosuhteet uusille toimille, ja niiden seurauksena lanseerattiin vihreän kehityksen ohjelma ja eurooppalainen ilmastolaki, jonka tavoitteena on saavuttaa ilmastoneutraalius vuoteen 2050 mennessä. Toinen esimerkki liittyy maahanmuuttoon. Vuonna 2014 käynnistynyt luvattomien rajanylitysten paine Keskisen välimeren reitillä herätti julkisen huolen maahanmuutosta, ja sen jälkeen vuosien 2015 ja 2016 muuttoliike- ja pakolaiskriisi nosti maahanmuuton tärkeimmäksi uhkakuvaksi julkisessa mielipiteessä. Laaja julkinen huoli ja ennätyksellinen luvattomien rajanylitysten paine edellytti EU:lta kiireellisiä toimia näihin tämän tilanteen hallitsemiseksi. Jäsenvaltioiden palautettua tilapäisesti rajatarkastukset sisärajoille Euroopan unioni ja Schengen-alue olivat eksistentiaalisen haasteen edessä, eli kuinka säilyttää EU:n yhteisten arvojen mukainen vapaa liikkuvuus kansallisten ratkaisujen edessä. Ja tähän vastauksena Euroopan unioni vahvensi yhdennettyä rajaturvallisuusmallia ja laajensi eurooppalaisen raja- ja merivartioston toimivaltuuksia ennätyksellisen nopeasti. Eli tällä päätöksellä EU käytti omaa rooliaan kollektiivisen turvallistamisen prosessissa ja tähtäsi integroituihin ratkaisuihin kansallisten ratkaisujen sijaan. Kolmantena esimerkkinä terrorismi. Vuoden 2015 Pariisin iskuista alkaen terrorismi nousi nopeasti julkisen huolen keskiöön ja saavutti huippunsa vuonna 2017. Samanaikaisesti EU kehitti koordinoituja toimia, kuten tiedustelutiedon vaihtamista ja ulkorajavalvonnan tehostamista, ja tilastolliset analyysit osoitti, että nämä toimet ajoittu yhteen kansalaisten huolen nousun kanssa, ja tässä oli selvästi osoitettavissa tämä kollektiivisen turvallistamisen interaktiivinen vaihe terrorismiin kohdistettujen turvallisuustoimien tai terrorismin torjunnan turvallisuustoimien lanseeraamisessa. Sitä vastoin rikollisuuden ja energiaturvallisuuden kohdalla nähtiin kyllä strategisia linjauksia ja puhetta, mutta ilman kansalaisten vahvaa priorisointia ne eivät johtaneet kiireellisiin tai poikkeuksellisiin toimiin. Ja mitä tämä kertoo meille? No ensinnäkin kollektiivinen turvallistaminen on interaktiivinen prosessi, jossa uhkakuvien priorisointi julkisessa mielipiteessä todella vaikuttaa Euroopan unionin turvallisuuspoliittiseen agendaan. Toiseksi turvallisuus ei ole vain reagointia uhkiin, vaan se on tapa rakentaa yhteistä poliittista tilaa ja identiteettiä. EU:n rooli turvallisuustoimijana ei ole itsestäänselvyys, vaan se neuvotellaan uudelleen kriisien, diskurssien ja päätösten kautta. Kollektiivisen turvallistamisen näkökulmasta voimme myös pohtia demokraattista ulottuvuutta, missä määrin EU:n turvallisuuspoliittiset ratkaisut ovat kansalaisten huoliin ankkuroituja ja missä määrin ne ovat teknokraattisesti johdettuja. Kollektiivinen turvallistaminen paljastaa, että vain ne uhkat, jotka nousevat kansalaisten mielissä tärkeimmiksi, johtavat uusiin poikkeuksellisiin tai kiireellisiin turvallisuustoimiin.
Tämä kertoo yhtä paljon turvallisuuden demokratiasta kuin sen rajoistakin. Siksi onkin tärkeää kysyä, minkä uhkien annamme määrittää tulevaisuuden turvallisuusyhteisön Euroopassa. Kiitos. Niin, kiitoksia Joona ja kiitoksia molemmille vielä. Nyt on pitkät puheet pidetty ja käymme dynaamista ja kiihkeää debattia näistä teemoista. Heidi, jos sopii, niin aloitetaan susta. Toki. Suomen sotilasasiamiesjärjestelmän kehitys itsenäisyyden ensimmäisenä vuosikymmeninä. Mitä nyt ehkä summaisit yleisöllä näin niin kuin pähkinänkuoressa, että mikä tässä oli keskeinen tutkimustulos? Oliko tässä jotakin, yllättikö joku asia sut? No oikeastaan se yleisesikunnan päälliköiden rooli oli itsessään se suuri yllätys, koska jotenkin sitä on niin kuin ajatellut aina, että yleisesikunnan päällikön tehtävä on ollut niin kuin ikään kuin johtaa sitä koko kokonaisuutta, eikä heillä ikään kuin olisi ollut aikaa eikä mahdollisuutta niin kuin yhden tiedustelujärjestelmän osan niin kuin johtamiseen, mutta itse asiassa se henkilökohtainen rooli on ollut todella vahva ja nimenomaan jokaisen yleisesikunnan päällikön vahvuuksista lähtevä. Ja se kyllä ihan suoraan sanottuna yllätti. Toki siinä oli nähtävissä myös tämä ammattimaistuminen siinä suhteessa, että yleisesikuntaan löytyi kyvykkäitä nuoria tiedusteluupseereita, jotka saivat vastuuta nopeasti, mutta se kokonaisjohto säilyi itse asiassa ihan sinne 39 saakka käytännössä siinä kohtaa Öschin näpeissä, vaikka sotilasasiamiehet siirrettiin yleisesikunnan päällikön alta jo vuonna 1937 pois. Aivan. Olisiko sitten ollut jotenkin niin, että nuoren valtion puitteissa oli ehkä liikkumatilaa tavallaan tällaisille persoonallisuuksille? Kyllä persoonallisuudella on varmasti ollut suuria vaikutuksia, ja kun osaajat ovat olleet käytännössä hyvin vähässä, niin silloin roolista on ollut ikään kuin moneksi. Just näin. Tämä sun työ on tiedusteluhistoriaa. Jos jotakin, niin tiedustelupalvelut on varmaan perinteisesti ollut mitä huonoimpia kertomaan edes arkistojen kautta omasta toiminnasta. Eli tämmöinen lähdeaineisto-ongelma varmaan helposti nousee esille, kun yritetään tehdä tiedusteluhistoriaa. Niin törmäsitkö sä niin kuin ongelmiin aineiston saamisessa? No kyllähän niitä tietysti aika paljon vastaan tuli. Eli nyt vaikka puhutaan ajasta ennen talvisotaa, niillä papereilla nyt ei enää ole operatiivisesti sinällään mitään merkitystä, eikä sinällään niin kuin se ongelmaksi muodostunutkaan, koska tämä arkisto oli poltettu vuonna 1939. No se ei aika helpota asiaa kyllä. eli ei sinällään sinne ei ollut haasteita, mutta eli käytännössä Moskovan lähetystön pihalla paloi roihu. Anteeksi, vuonna 1938 itse syksyllä taisi olla, kun polttivat omat arkistonsa. Ja toki sitten jatkosodan loppuvaiheessa tuhottiin tilastotoimiston arkistoja lisää. Tilastotoimisto oli siis se toimisto, joka käytännössä vastasi Neuvostoliiton tiedustelusta, ja näin ollen sitä materiaalia on todella paljon hukassa. Eli käytännössä aika meni metsästäessä jakelukappaleita. Eli niitä kappaleita, mitä tilastotoimisto oli jakanut eteenpäin, sitten siinä oppii salapoliisityön perusteet aika hyvin tuolla arkistossa. Salapoliisityötä. Joo. Joona, toit esille, että tutkit eurooppalaista turvallisuutta. Ja väitöskirja on tosiaan tuore, ihan viime vuodelta. Nyt pieni ja kepeä kysymys. Miltä näyttää eurooppalainen turvallisuus tänä päivänä? Mä sanoisin, että eurooppalainen turvallisuus on tänä päivänä, se on jotain uutta, jotain vanhaa ja jotain lainattua. Siinä on edelleen elementtejä hyvin kompleksisesta kokonaisuudesta, turvallisuusstrategioita, niiden mukaisia toimia, yleisön osallistumista näiden toimien ja uhkien konstruointiin, mutta se on myös hyvin konkreettista varautumista ihan konventionaaliseen uhkaan tämän päivän Euroopassa. Että se on iso kokonaisuus ja siinä on monia puolia. Kyllä. Hyvin sanottu. Vähän niin kuin uusia elementtejä, vanhoja elementtejä, jotakin vuorovaikutusta ehkä näiden välillä. Joo, toinen erityispiirre, mikä sun työtäsi leimaa on, että käytit niin kuin laajoja eurooppalaisia kyselyaineistoja hyväksi, jopa niin kuin ainakin meidän kontekstissa ainutlaatuisella tavalla. Niin, millainen
näppituntuma sulle tavallaan jääneestä kyselyaineistosta, jopa kymmenien tuhansien ihmisten mielipidemittauksista, että kuinka hyvin tämmöinen niin soveltuu tavallaan turvallisuuden tutkimiseen, strategian tutkimukseen, kuinka käyttökelpoista tämmöinen aineisto on? Mun mielestä se aineisto on erinomaisen käyttökelpoista turvallisuuden tutkimiseen. Tietysti jos hassu olisi, mä en niin sanoisi, että se on, mutta, niin. mutta hyvä näinkin. Siinä mentiin hyvin konkreettisella tavalla kansalaisten huoliin ja siihen, että miten uhkat konstruoidaan. Ja siinä mielessä mun mielestä se on hyvin konkreettista turvallisuuden tutkimusta. Totta kai konkreettista turvallisuuden tutkimusta tehdään myös monella muulla tapaa, mutta tämä oli mun tapa lähestyä sitä asiaa. Ja tavallaan kun puhutaan strategian tutkimuksesta ja turvallisuuden tutkimuksesta, niin siinä otettiin myös ehkä vähän, voisi jopa sanoa, että se oli osaltaan jopa paluu tulevaisuuteen, että siinä mentiin myös semmoiseen niin kuin ehkä muutaman vuosikymmen takaiseen tyyliin tutkia turvallisuutta. Aivan, mielenkiintoista. Joo, oli miten oli, molemmilla on väitöskirja plakkarissa, hyvä niin. Ja nyt kun vähän katselee taaksepäin tavallaan sitä, niitä teidän kummankin ikään kuin väitöskirjataipaleita, niin jos leikitellään hetken aikaa, että olisitte tehneet täällä Helsingin yliopistossa väitöskirjat. Esimerkiksi Joona olisi tehnyt vaikka maailmanpolitiikasta, Heidi esimerkiksi poliittisesta historiasta tai yleisestä historiasta. Niin mikä tässä nyt on tavallaan niin kuin tämmöistä, että te teette se juuri maanpuolustuskorkeakoulussa, niin miten se niin kuin vaikutti tavallaan teidän väitöskirjan luonteeseen tai teidän tapaan tehdä sitä? Mikä nyt on tällaista niin kuin MPKK-spesifiä teidän töissä? Mitä Heidi, sä näet tämän asian? No, mullahan on tausta siis siviiliyliopistosta. Mä tein gradun aikanaan Itä-Suomen yliopistoon, sekin itse asiassa sotilastiedusteluun liittyvästä aiheesta, ja tavallaan mulla oli se kokemus siviiliyliopistosta taustalla. Ja mä tiesin hyvin varhaisessa vaiheessa sen jälkeen, kun mä pohdin väitöskirjan tekemistä, että se on MPKK, jos he siviilejä ottavat. Aivan. Ja siinähän muutama vuosi meni, että sitten siviileille avautui mahdollisuus tehdä väitöskirja. Ja silloinkaan en ihan heti tarttunut siihen mahdollisuuteen. Eli tavallaan mä koin saavani nimenomaan tähän omaan tutkimusalaani sen parhaan tuen sieltä ja nimenomaan sen parhaan ohjauksen sieltä. Ja sen takia MPKK valikoitui. Selvä. Mitäs Joona? Mä tosiaan hyödynsin omassa väitöstutkimuksessani politiikan teorioita ja turvallisuustutkimuksen viitekehystä, että siinä mielessä toki liikuttiin niin kuin aika, voisi sanoa, että jopa aika yleisessä skenessä, mutta MPKK tarjosi mun tutkimukselle käytännössä sen kovan turvallisuuden kehyksen ja samalla sitten semmoisen kivijalan, minkä päälle rakentaa. Siinä kun omaa näkökulman lähdin perustelemaan, niin siinä mielessä MPKK ja sotatieteet ja sieltä strategia-oppiaine tarjosi niin kuin sen nimenomaan sen niin kuin kivijalan ja ehkä jopa rungon, minkä päälle lähtee tekemään omaa tutkimusta. Kovan turvallisuuden kova kivijalka. Kyllä. Joo. No nyt kun muistelette taaksepäin, kun molemmilla on onnellisesti ohi tämä väitöskirjaprojekti, niin ette tietysti uskalla haukkua tässä julkisesti, mutta millainen ympäristö se maanpuolustuskorkeakoulu oli oikeastaan niin kuin tehdä tätä väitöskirjaa? Miten te niin kuin nyt sitten suorititte nämä projektit ja tähän liittyvät opinnot? Millainen paikka se MPKK oli retrospektiivisesti ajatellen? Kumpi haluaa aloittaa? Aloita ihmeessä. Mä sanoisin, niin. Ehkä jos mä nyt jollain tavalla jatkan tuosta mun edellisestä vastauksesta, niin MPKK tarjosi tavallaan semmoisen aika niin kuin suoraviivaisen polun toteuttaa ne opinnot ja sitä tutkimusta. Suoraviivaisella en tarkoita sitä, että se olisi ollut mitenkään kahlittua tai mitenkään niin kuin ohjattua millekään raiteille, vaan sillä tavalla, että se aika selkeässä suunnassa kuitenkin nimenomaan sen turvallisuuden ja kovan turvallisuuden suunnassa ne opinnot toteutettiin. Ja hyvin itsenäisesti sain niin kuin vapauden tavallaan hahmotella ja esittää sitä, että miten mä ne opinnot toteutan ja miten mä sen tutkimuksen suoritan, mutta että siinä oli kuitenkin niin kuin selkeät linjat, minkä mukaan se
tehdään. No, kiitos kun sanoit näin. Itsenäisyys usein tarkoittaa sitä, että kukaan ei anna ohjausta mihinkään. Mutta Heidi, miten sä koet? Mutta täytyy sanoa, että mä allekirjoitan tämän suoraviivaisuuden ja sen linjakkuuden sieltä. Että se siinä oli niin kuin ehdottomasti parasta. Ja toki sitten mulla oli siviilinä mahtava mahdollisuus saada työhuone sieltä ja mahdollisuus tehdä täysipäiväisesti tutkimusta. Ja ohjauksen taso oli aivan erinomainen. Ja tavallaan se yhteisö, miten se imaisi sitten mukaansa, niin se oli jotenkin tosi mukava huomata siviilitaustallakin. Ja on loistavia muistoja siitä, miten eräskin eversti minulle syvän taistelun oppia paperille piirsi, kun se ei nyt ehkä ihan heti jakeluun mennyt, että miten se toimii. Eli näitä opiskelujen alkuajoista se yhteisö oli todella tiivis ja lämmin. Joo. Mitä nyt ei ehkä ihan välttämättä ensimmäiseksi osaisi ajatella siitä, mutta myös hyvin tällainen opponoiva niin kuin tutkimuksen tekemisen näkökulmasta, mikä ehkä tämmöisen siviiliyliopiston niin kuin taustan jälkeen niin kuin tuntui sille, että no ei missään nimessä yllättänyt, mutta että se keskustelu oli aika niin kuin suoraa ja napakkaa ja niin kuin yltiörehellistä, mikä oli niin kuin hyvä asia. Tämäkin voidaan tulkita tämmöiseksi diplomaattiseksi koodiksi. Keskustelu suoraan napakkaa ja yltiörehellistä. Jokainen päättää itse, että mitä se niin kuin on tarkoittanut aikanaan. Mutta kiitoksia näistä. Nämä on erittäin hyviä huomioita. Jos mietitään teidän väitöskirjoja niin kuin sotatieteellisenä tutkimuksena ja vähän niin kuin ehkä sotatieteitä laajemminkin tässä samalla, niin silloin kun teitte tätä työtä, nyt kun katsotte sitä jo vähän niin kuin taaksepäin, näitä väitöskirjoja, niin kuka oikeastaan oli niin kuin se yleisö? Kelle te näitä kirjoititte? Tai miten te ajattelette nyt, että kelle ne oli oikeastaan tarkoitettu? Onko tämä niin kuin toiset sotatieteilijät? Oliko nämä teidän väitöskirjat tarkoitettu niin kuin puolustusvoimien tarpeisiin, ehkä jonkun laajemman tiedeyhteisön tarpeeseen tai suurelle yleisölle? Ketä varten tämä on? Miten te niin kuin näette tämän itse? Eihän tässä mitään oikeita eikä vääriä vastauksia, mutta miten te niin kuin koette tämän asian? Jos mä aloitan. Joo, kaikin mukavin. Mä tietysti toivoin, että se palvelisi koko tiedeyhteisöä, mutta toki aihepiirihän on aika spesifi ja tietysti osittain niin kuin sotahistorioitsijoita ja tiedusteluhistorioitsijoita ja harrastajia kiinnostava. Eli siinä suhteessa niin kuin koin myös, että sille varmasti löytyy muutakin yleisöä ja tietysti toivoin, että puolustushallintoakin se auttaisi ymmärtämään omaa menneisyyttään ja niitä asioita, mitkä järjestelmää ovat kehittäneet. Ja alusta asti minulla oli myös tarkoituksena tehdä siitä väitöskirjasta sellainen niin kuin tietokirjaversio niin, että se sitten myös suuremmille yleisölle ehkä pystyn kirjoittamaan sinne joitakin rönsyjä auki laajemmin ja muuta vastaavaa. Eli mä olin miettinyt tällaisen 3D-sakin päässäni, että jotenkin näin se voisi mennä ja aika lailla niin se sitten toteutuikin. Joo, no miten sä koit tämän? Sen verran täytyy kommentoida, että vaikka en tiedusteluhistorioitsija olekaan, niin sun kirja oli kyllä erinomaisen viihdyttävä, kun sen aikanaan luin. Mukava kuulla. Mulla oli oikeastaan lähtökohtaisesti se idea, että mä kirjoitan mun oman kirjan suurelle yleisölle ja siihen liittyen oikeastaan valitsinkin sitten englannin kielen siihen kieleksi. Toki toinen sitä englannin kieltä ohjaava muuttuja oli se, että varsin tuore ja nuori malli politiikan tutkimuksen kentässä ja sen tutkimuksessa ei suomalainen käsitteistö ole vielä ehkä ihan jalkautunut, niin se oli ehkä niin kuin siinäkin mielessä selkeämpi valinta, mutta ilman muuta suuri yleisö ja voisipa sanoa, että niin kuin eurooppalainen yleisö ilman muuta sillä mun kirjalla. Joo, jos mä tulkitsen oikein teidän vastauksia, niin vähän niin kuin monia maaleja tietyllä tavalla on, ainakin nyt katsottuna, niin kummankin työllä oli oikein mielenkiintoista. Kysynkö vaikeita? En tiedä, mutta tieteen filosofiassa puhutaan tällaista asiasta usein joku tiedon intressi, että joku tämmöinen päämäärä, mitä tutkimuksella palvellaan, niin onko teillä näppituntumaa näkemystä siitä, että mikä teidän väitöskirjojen semmoinen niin tiedon intressi on, että mitä asiaa niin halusitte sillä, tai haluatte nyt mielestänne edistää?
No mä pikkusen tuossa sivusinkin jo ensimmäisten kysymysten aikaan sitä, että mä halusin mennä sinne niin kuin mun mielestä hyvin konkreettiselle tasolle siinä, mitä turvallisuus on, ja jos me mietitään sosiaalisesti konstruoituneita uhkia, niin mikäpä sen konkreettisempaa kuin ihmisten mielipiteet niistä. Niin mulla tiedon intressinä oli mennä sinne niin kuin mahdollisimman lähelle sitä, mitä turvallisuus on, ja tarkastella sitä suhteessa siihen, miten sitä turvallisuutta tuotetaan. Ja oikeastaan niin kuin ehkä voisi ajatella, että isona intressinä mulla oli tuoda näitä kahta tasoa lähemmäs toisiaan. Joo. Heidi? No, mä halusin ymmärtää sen järjestelmän alkupään. Se on ollut niin hirveän hämärän peitossa nimenomaan näiden arkistojen tuhoamisen näkökulmasta. Niin kuin sekä sen tiedustelujärjestelmän kokonaisuudessaan, että sitten tietenkin sotilasasiamiesjärjestelmän osana sitä. Mä ajattelin, että jos sitä nyt ei selvitä, niin vaikeaa tulee. Ja se oli ikään kuin se clue siinä. Ohjaava idea. Joo. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia näistä. Usein sanotaan sotatieteistä, että sillä on vähän semmoinen, niin kuin, että se on semmoista hallintoa, puolustushallintoa tai valtionhallintoa tai päätöksentekoa ikään kuin tukevaa tutkimusta. Niin tätä taustaa vastaan on ehkä mielenkiintoista kysyä, että no mikä on niin kuin kriittisyyden rooli tavallaan sotatieteissä? Onko tässä nyt, palvellaanko me nyt ikään kuin päätöksentekijöitä tekemällä näitä juttuja, vai saako sotatieteessä olla kriittinen? Mä ehkä vähän sivusinkin tätä jo tässä suorassa palautteessa ja muussa vastaavassa, eli saa ja pitää olla kriittinen. Eihän se tavallaan sellainen niin kuin myötäily tai hymistely ketään auta, vaan nimenomaan järjestelmäähän palvelee parhaiten suora perusteltu kritiikki ja tavallaan myös se tutkimuksellinen ote siihen, eli perustelut näkemykset siihen, minkä takia esimerkiksi tiedustelujärjestelmässä, mitä virheitä tehtiin, miten niitä korjattiin, mitkä niin kuin asiat vaikutti mihinkin. Ja sehän se tavallaan on sitä mikä sen kokonaisuuden sitten luo. Eli ehdottomasti saa ja pitää olla kriittinen ja pitää uskaltaa tuoda niitä epäkohtia tai kehityskulkuja tai muita vastaavia esille. Välillä ne on hyvin sensitiivisiäkin ja sellaista se tutkimus on. Niin, mitäs Joona? Mä en tiedä, onko tämä moderaattorin näkökulmasta toivottava vastaus, mutta mä oon kyllä ihan liikuttavan samaa mieltä tästä asiasta, että pitää olla kriittinen. Toki on niin, että sotatieteitä monissa näkökulmissa pidetään ehkä positiivistisena tutkimusalana, mutta ennen kaikkea sotataitoa mun mielestä kuuluu juuri kriittisyys ja pitää tarkastella asioita refleksiivisesti ja kriittisesti, ja niin kuin Heidi sanoi, niin nimenomaan se on kyllä sotatieteellinen tutkimus se paikka, missä niitä perusteltuja näkemyksiä sitten pitääkin esittää, ja sanotaan näin, että vielä Suomessa, kun ollaan aika pieni joukko tutkijoita sotatieteissä, niin kyllä siellä pitää niin kuin pystyä ne omat mielipiteet aika niin kuin selkeästi esittämään, että saadaan keskustelua aikaan. Aivan. Kiitoksia. Toinen asia, jota varsinkin jo ehkä Heidin tutkimuksen kohdalla vähän jo sivuttiinkin, on kysymys ikään kuin, mikä tulee usein vastaan sotatieteilijöille, eli tämmöinen, että me saadaan vain niin kuin rajallisesti ehkä niin kuin, semmoinen tärkeä tai mielenkiintoinen tieto usein on vähän niin kuin rajallisesti julkista. Eli on paljon tällaista niin kuin turvaluokiteltua, paljon salattua, paljon ehkä muuten jotenkin vaikeasti saatavissa olevaa tietoa, mitä kiinnostaisi juuri tutkia ja mikä varmasti sopisi sinänsä erittäin hyvin tutkittavaksi, jos sitä vaan saisi käsiinsä. Heidi kamppaili ehkä jonkun verran tämän kanssa, niin kuin tuli esille, mutta miten te yleisemmin niin kuin näette tämän, että kuinka iso ongelma tämä on sotatieteilijälle? Tuleeko tämmöisiä tilanteita minkä verran vastaan? No kyllä niitä tulee myös niin kuin historian puolella. Siis, jos mennään nyt kylmän sodan vuosiin tai muuta vastaavaa, niin osa aineistosta on edelleen turvaluokiteltu ja se on ihan ok, niinhän sille on syynsä. Ja tavallaan niin kuin sitten sen tutkimusongelman kanssa ehkä kannattaa niin kuin hieman jumpata ja katsoa hiukan eri näkökulmaa. Siitä ei ehkä kannata tehdä sellaista niin kuin ylitsepääsemätöntä ongelmaa,
siitä aineistosta. Ja tavallaan esimerkiksi jos mietitään suojelupoliisin aineistoja, niin nehän nyt tulevat jo aika pitkälle 70-luvulle ja ovat hyvin tutkijoiden käytettävissä ja muuta vastaavaa. Eli kyllä Suomessa myös tavallaan näiden aineistojen, ainakin historian puolelta, niin näiden aineistojen saatavuus nyt ihan kohtuullisella tasolla on sitten. Ja on toki maita, joissa sitten tällaisia luokituksia hiukan katsotaan enemmän sormien läpi, mutta mä oikein koe sillekään välttämättä tarvetta. Osa tiedoista on sellaista tietoa, että sen ei tarvitse vielä olla käytettävissä. Aivan, eli aina, ellei muuta, niin aina voi vähän niin kuin muotoilla toisin ehkä kyllä, juurikin näin. Ja pyrkiä tätä kautta hallitsemaan tätä asiaa. Joona, mikä strategian tutkijan vinkkeli on sulla tähän? Mä en strategian tutkijana en ole juurikaan vastaaviin haasteisiin törmännyt ja mun mielestä oli tosi tärkeää muotoilu Heidillä tuo, että jos se niin kuin näyttää siltä, että se muodostuu kynnyskysymykseksi se aineiston hankkiminen, niin silloinhan on paikallaan sitä asetelmaa tarkastella vähän uusiksi. Mutta mä en niin kuin strategian näkökulmasta koe suurenakaan haasteena tätä aineiston saatavuutta. Aivan. Eli tässäkin saattaa olla aikamoisia niin kuin eroja vähän ikään kuin tutkimuskohteista tai jopa tieteen alasta riippuen. Jotkut teemat saattaa olla sensitiivisempiä kuin toiset, ja jossakin saattaa päästä hyvinkin pitkälle hedelmällisiin tuloksiin ihan julkisella lähteillä, niin kuin Joona itse olet tehnyt. Näin varmasti on. Kun me mietitään maailmaa armovuonna 2025 elokuun lopulla, niin varmaan aika moni yleisössä kokee, että maailma on niin kuin turvaton paikka, maailma on nopeasti muuttuva paikka, arvaamaton paikka monellakin tapaa ja aika ikävälläkin tavalla. Niin miten te niin kuin tutkijoina näette tämän, että väitöskirjan tapainen hanke, se on lähtökohtaisesti niin kuin pitkäjänteinen, hidas, se on aikaa vievä. Miten tämmöinen tieteellinen tutkimus niin kuin pysyy perässä tavallaan tällaisessa muuttuvan maailman niin kuin hektisyydessä ja päällekautuvuudessa? Vähän tämmöinen filosofinen kysymys, mutta näitä on helppo kysyä, koska te vastaatte näin. Haluatko aloittaa? Joo. Se haastaa tutkimusta. Se haastaa samaan aikaan pitää vähän kilpailla siinä julkaisurytmissä tai sanotaan näin, että oman aikataulun niin kuin omassa aikataulussa pysymisessä ja sitten tosiaan maailma ehtii välissä muuttua aika nopeastikin. Mutta toisaalta mun näkökulmasta ja mun tutkimusaiheen näkökulmasta se on aivan niin kuin sen mun tutkimuksen keskiössä. Sitähän mä pyrinkin kuvaamaan, miten nopeasti turvallisuusympäristö muuttuu, miten nopeasti muuttuu meidän käsitykset turvallisuudesta ja meitä uhkaavista tekijöistä, miten nopeasti niihin pitää pystyä muodostamaan turvallisuustoimia niiltä uhkilta turvaamiseksi. Eli se oli niin kuin mulle tavallaan, niin kuin, mitä enemmän muutoksia tapahtui, niin sitä enemmän mä pystyin perustelemaan sitä, että se muutos on jatkuvaa. Varmaan Heidin näkökulmasta historioitsijana se on vähän, se ei ole ihan niin kulmikasta. No ei se kyllä nyt, historian tutkimuksessa siinä on se ihana puoli, että tavallaan sä tutkit menneisyyttä ja tavallaan siinä se ei ehkä ihan samalla lailla näy kuin sitten esimerkiksi strategian puolella tai muuta. Eikä tutkimuksen sinällään, niin kuin ainakaan historian tutkimuksen nyt tarvitse reagoidakaan niin kuin kaikkeen. Toki tietyt teemat, esimerkiksi niin kuin tiedusteluteema nousee tällaisina aikoina, totta kai, kun on epävakaata. Niin esimerkiksi tämä tiedustelukeskustelu on sellainen, joka sieltä niin kuin nostaa päätään, ja silloin myös se tiedusteluhistorian niin kuin tutkimustulokset ja se tarve ymmärtää sitä puolta nousee yhä enemmän, ja tavallaan sillä lailla se luo tietynlaista positiivistakin painetta, mutta ei ehkä ihan samalla lailla, että aikatauluihin tai muihin joutuisi samalla lailla kiinnittämään huomiota. Niin, kun kuuntelit teidän vastauksia, niin ehkä voi olla, että on väärä tulkinta, mutta itse olen lukevinani tässä myöskin ehkä vähän tällaista niin kuin humanistisen tradition ja yhteiskuntatieteellisen tradition vuoropuhelua tietyllä tavalla, että humanisti saattaa ajatella, että on tällaisia itsessään arvokkaita asioita, eikä niiden välttämättä tarvitse nyt niin sitoutua tämän päivän ikään kuin tämmöiseen relevanssiin, kun taas ehkä yhteiskuntatieteilijä helpommin saattaa ajatella, että pitäisi pysyä niin kuin ajan hermolla jollakin tavalla ja löytää vastauksia niin kuin tämän päivän kysymyksiin. Tämäkin on ihan mielenkiintoinen ja jännittävä
vinkkeli, joka ilmenee kyllä meidän sotatieteellisessä yhteisössä hyvin, että meillä on isojakin tällaisia näkemyseroja ja tämmöisiä jakoja myöskin ihan tällaisissa niin teemoissa ja tieteenfilosofisissa lähtökohdissa, mitä me tehdään, puhumattakaan luonnontieteellisistä ja monista muista perspektiiveistä, joita meillä myöskin Santahaminassa harrastetaan. Loppu lähestyy tässä paneelissa. Hyvin olette kärvistelleet tähän saakka mukana, mutta ehkä vielä pari vinkkiä lopuksi teille kokeneemmille. Niistä, jotka saattaisi olla kiinnostuneita meillä tehtävistä tohtoriopinnoista. Eli mitä sanoisitte, miten neuvoisitte sellaista, sanotaanko nyt vaikka Helsingin yliopiston opiskelijaa, joka olisi ehkä kiinnostunut maanpuolustuskorkeakoululla tehtävistä väitöskirjaopinnoista. Mistä nyt olisi hyötyä? Millainen sun kannattaisi olla? Tai millä asenteella tai millä tyylillä kannattaisi lähteä ehkä niin kuin kohti Santahaminaa? Jos mä vähän jatkan siitä omasta polusta, niin puhuin siitä, että tavallaan oli selkeä kivijalka ja sitten oli ne, ei nyt raiteet, mutta kuitenkin suurin piirtein linjat, minkä mukaan edetä, niin ehkä mä kannustaisin semmoiseen, että totta kai on niin kuin ne erityispiirteet, minkä takia juuri MPKK olisi se sopiva yliopisto ohjaamaan väitöstutkimuksen, niin niiden raamien sisällä niin rohkeasti, ennakkoluulottomasti ja periksi antamattomasti lähtee työstämään sitä omaa asetelmaa ja esittämään sitä, että kyllä se niinku semmoista rohkeutta, jos nyt ei aivan luovaa hulluutta, mutta rohkeutta kuitenkin vaatii niinku rakentaa se oma tutkimusasetelma siihen kenttään, tämmöisiä sanoilla mä kannustaisin. Rohkeutta, ennakkoluulottomuutta, mitä mieltä olet? Joo, kyllä mä allekirjoitan nämä ja muutaman olen ohjannutkin sinne suuntaan. Ja tietysti siinä hirveän paljon auttaa se, että jos on itse hyvin kartalla siitä, mitä haluaa tutkia ja on niin kuin kyennyt luomaan siitä semmoisen selkeän struktuurin, miten lähteä etenemään, mutta sen jälkeen täytyy myös ymmärtää luopua siitä, jos ohjaaja toteaa, että tässä sinusta on selkeästi löytyy potentiaalia, mutta aihe ei toimi. Näin kävi esimerkiksi itselleni ja tässä ollaan silti. Ja MPKKhan on yhteisönä aivan ihana ja itselle on ainakin jäänyt mieleen nämä opintomatkat pitkin Eurooppaa ja niistä niin kuin ammennettu osaaminen, ne keskustelut ja muu vastaava. Eli siinä on niin kuin paljon sellaisia piirteitä, mitä ei ehkä siviiliyliopistossa kykene samalla lailla saamaan. Eli näitä raiteita pitkin strukturoidusti eteenpäin ja semmoinen avoin asenne, niin sieltä voi ammentaa paitsi elinikäisiä ystäviä, niin myös todella kovaa osaamista itselle, joka sitten kantaa vuosia eteenpäin. Ihan erinomaista. Kiitoksia molemmille. Katselen tässä kelloa vähän stressaantuneena. Meidän täytyy laittaa kinkusut kasaan, mutta ehkä loppukaneettina vielä hyvä yleisö, että mikä nyt jollakin sattui ikään kuin valo syttymään kirkkaina silmiin, että maanpuolustuskorkeakoulu ja väitöskirja, niin todettakoon nyt tähän loppuun vielä näin niin kuin virallisesti talon puolesta, että meidän jatko-opinnot ovat tosiaan haettavissa myöskin puolustusvoimien ulkopuolisille henkilöille. Jos olet kiinnostunut, niin ehkä ensimmäisenä kannattaa lähteä liikkeelle sillä tavalla, että tutustuu meidän kotisivuihin netissä, haarukoisi sieltä niin kuin professorin, jonka alaan tämä oma väitöskirjahanke voisi ehkä liittyä, lähestyy tätä professoria. Semmoisen vinkin ehkä annan omasta puolestani, että rehellisesti sanottuna me ollaan aika pieni yhteisö, meidän ohjausresurssit ei ole suuret, ja meille tulee jonkun verran hakemuksia talon ulkopuolelta tai puolustusvoimien ulkopuolisilta tekijöiltä. Niin siksi olisi varmaan hyvä idea, jos lämpiätte tai kiinnostutte, että vähän niin kuin tosiaan tässäkin tuli esille, niin työstätte niitä omia ideoita vähän pidemmälle, kuin että pelkästään kerrotte, että teitä kiinnostaa tehdä väitöskirjaa meillä. Me ollaan kiitollisia kaikista yhteydenotoista, mutta tämmöinen niin kuin mitä yksilöidympi tavallaan se yhteydenotto on ja mitä yksilöidympi se idea on, niistä helpompi meidän on käydä ikään kuin vuoropuhelua myöskin tästä asiasta. Odotamme kyllä avoimin sylin, jos näin voi sanoa, niin kaikkia niin kuin mielenkiinnon osoituksia.
Ja tosiaan, niin kuin alkuun sanoin, niin tämä tilaisuus jatkuu seuraavaksi sillä tavalla, että teillä on mahdollisuus tutustua muutamiin meillä oleviin väitöskirjahankkeisiin, joita meillä on tässä työn alla. Huomaatte täällä eri puolilla tätä tiedekulmaa, ainakin tuolla ja tuolla teidän takana ja tuolla sivustalla, niin huomaatte meidän tohtoriopiskelijoiden laatimia hienoja posteriständejä, joissa esitellään väitöskirjahankkeita. Ja nämä asianomaiset tekijät itse ovat valmistautuneet pitämään tiivit hissipuheet, tämmöiset niin kuin kompaktit esittelyt omista hankkeistansa jokaisella, joka uskaltautuu tulemaan siihen lähipiiriin ihmettelemään. Ja kierrelkää mielihyvin, jutustelkaa mielihyvin. Te tunnistatte maanpuolustuskorkeakoulun vähän luultavastikin nimilapuista, ainakin toivon, että niistä tunnistaa. Ainakin pyrittiin sanomaan tällä tavalla, ja niitä varmaan on myöskin jaettu oikeasti. Eli niistä tunnistatte tämän meidän porukan, ja nämä tekijät millään kertoo omista hankkeistanne. Jos te maltatte hieman kierrellä tässä ympärillä, niin saatte jo aika hyvän yleiskäsityksen siitä, että mitä kaikkea meillä oikeastaan on meneillään. Ja sain lupauksen myöskin heiltä ja Joonalta, että me panelistit ollaan tässä myöskin mielihyvin tavattavissa, jos haluatte tulla juttusille tämän session jälkeen. Ja vielä viimeisenä asiana pyrittiin muistuttamaan, että nämä posterit, mitkä täällä on esillä ja näkyvillä, niin ne löytyy myöskin Helsingin yliopiston päärakennuksen aulasta jo tänä iltana ja huomenna ja sitten vielä syyskuun 2.–5. päivä. Eli tsekkailemaan kovasti, mutta kiitetään ja annetaan aplodit vielä Heidille ja Joonalle. Kiitoksia. Kiitos.